Siellä on vauva lentää. Mikä? No ketsuppia, kun sä Poltan sut. That's all. Server message, welcome to the October update. Daddy's nightmare has returned. Daddy's nightmare. Keep your baby alive. Avoid daddy's love. Venttu on vaan 100%. Ai niin, kun se on sen takia, kun se kikattaa ja tappaa mun korvista. Saman tien aloitti. Eikö se menee tuolla ylöspäin toi sun naurus? Miksi mun vittu pitää rekisteröidä? Ai no. Entä se tuli syvä moottori? Mitä Sä oot nyt daddy. Noniin, Tää on nyt daddy, Aloitetaan. se on viimeisen. Monta daddyä täällä on? sinä. 1. Mitä tämä on? Niin. Täällä on. Tulo hieno uimaalta. Simulla on lagaa. Se on kaunis Ei ihan uimaalta. oikeesti. Se on tosi hieno uimaalta. Tuutko sä mukaan uimaan? Meissä on ovi auki. Tänne sieltä. Nyt tyymä lapsi. Tänne sieltä. Miten mä voin pikupata sut? Uima mun kai. Miten mä pikuppaan sut lapsi? Uima mun kai. Miten mä pikuppaan sut lapsi? Uima mun kai. Uima mun kai. Sä oon meidän vauva nyt. Onneksi mä oon kaunis vauva. Niin oot. Varmaan. Mä oon siellä Täällä valkoisen on. oven takana siellä alkuhuoneessa. Ja siellä missä on moppi. Mä en vaan Kyllä tiedä mä missä on alkuhuone. Mun pitää pistää mun asetukset tiedä. Päästäkää mut ulos! Mitä? Mitä siellä boksussa teet? Nyt hei. Nyt ihan oikeesti. Rauha, tää ei nyt. Sä saat kynttilästä, jos sä tottele. Mä heitän tän kynttilän sua päin. Moi. Missä mun omena on? Sonja, mitä tapahtuu? Moi. Ihan oikeesti. Jännis. Lopettakaa! Mulla on huono olo. Tuolla on Tää pesäpallomailla. on koira! Mä näin se pesäpallomailla. Onks se daddy item? No niin. No niin. Raidaanko? Mitä se tekee? No niin! Alahuone. Miksi mä kuulen siellä jotain ääniä? Vauva! Mikä? Ei, mä heitin mun pesäpallomailla. Missä se on? Noniin. Mä sitä koiraa tänne. Noniin, mä tuun. Et mä raida sillä meidän koiralla. Se maksaa paljon. Mä heitän sua tällä mailalla. Et sä sitä kurvitsaa. Hei, nyt on ihan oikein. Ei! Toinen isä! Mun 2 isää! Mä otan tän koko pöydän tästä mukaan. Ei se on banaania, voi, että on mun. Ai Hei, mulla on... syötitkö sillä jotain pesuainetta? Sä oot hyvä isä. Sä saat kynttilästä, jos sä tottele. Mä heitän tän kynttilän sua päin. Mä heitän sua tällä mailalla. Nyt tulee Anna koira! No okei. Mulle syöttää Ota nyt vaan kun äiti pääsee kotiin. Kerrotaan sille. Ai onks meillä äitikin? Onks mulla Joo, meillä on äitikin. Ihan oikeesti, mä lyön sua Valvaa trumpetilla. mörry suhteen. Hei mitä tää on? On maukas. Sä saat extend the playboxin, jossa on hiljaa. Noniin. Sä saat extend the playboxin. Sä saat kukkaruukusta, jolla sä tottelet. Tule pois jääkaapista. Et laita sitä kiinni! Kato, jos se ei oo kiinni, niin se ei jää. Ei, vauva pois kaapista ja kaappi kiinni. Saat tästä Hei taulua. vodkaa. Mulla on vodkaa. Mä voin Ei, et ota sitä, et mene rikkomaan meidän pöytään. Meillä on ide vodkaa. Sani, mä vein sun hammerin, jos et sä näe. Otsi. Et ota sitä patteria! Et ota sitä. Mä otan sun. Tukeva! Mä myrkyllinen! Mä syötän sulle tän pasaran. Noniin, yes. Game over, you win. Noniin, mä näytän Mitä? teille mitä olla daddy. Mut mä mennään. Noniin, missä se vauva on? Täällä roskiksessa on kivaa. Siellä sä oot lapsi! Hei, nyt ihan oikeesti. Mä lennän tänne kattoon. Hei, ihan oikeesti. Mä yritän kävellä vaan rappusia ylöspäin. Mä oon jumissa. Mä sain Pääseekö näihin sydänkohtauksen. huoneisiin? Ei Mä etin sun aimuudella. A few moments later. Tuu äkkiä nyt tänne ja auta! Mitä täällä tapahtuu? Mitä sä teet? Mitä sä ketsuppia, kun sä lappa täältä? Mä en pysty käveleen, kun täällä on tätä ketsuppia kaikkialla. Oikeesti. Mä muuten kuolen ihan just. Mä söin sen naulan.
No Ei, niin. Sani Mä ei en ole oo... kuulen isä. Itses! Miksi sä antaa mulle sydänkohtauksia ja... Ei se haittaa. Noniin, nyt. Tiedät mä nyt joku. Venttu ei voi olla tuhma. Voin. Tuhma lapsi. Et ole. Keittiössä. Keittiössä! Lapsi. Ai se on jo siellä! On. Tai siis Mä söin sen. Sä söit meidän lapsen! Et mennä sinne uimalta, se Ei! missä on haavi. Eiks täällä ole perhosaavia Se on- missään? Se on liila! Ja mäkin kuolen. Tää on. Ei mihin se Imit- se kun imuri. Ah siellä se on. Kiitos. Sillä on vauva lentää. Mikä? Mitä jätkää? Vauva olin. Tule pelaamaan jalkapalloa. Hei mulla on lötkömötköjä. Ei kun pötköjä. Mitä täällä? Uima! Okei. Mä voin kävellä. Hei, sä ei mun päältä. Tuu kyytiin. Noniin. Etissä. Missä se vauva on? Mihin se vauva katossa? Kato, täällä on trampoliini. Uima. Mennäänkö tällä... Me ajoneuvolla sinne. Okei, isä on jo matkalla. Mäkin tuun. Tervetuloa. Missä? Game over, you win. Venttu alkaa häksäämään. En. Oh no. Kaavu kakkoset. Pia auki. Ai nyt taru. Nyt. Pesäpallo mailla. Muukko. Mulla on teille lahja. Mulla on teille lahja. Missä se on isä? Ei! Mua puukotetaan! Enkä. Ota nyt kun isä veippaa. Olla pesäpallopelaaja isona. Isä veippaa. Nyt. Pesäpallopelaaja. Ota vihollinen. Mihin mä lennän? Entä mä kiimaa sun lasta? No niin, ja loppu patterit. Anna se patteri tänne. Entä täällä on lasin sirpale? Minun pitää lauta. Oota, isikin syö vähän. No On niin. totta niin. Ai, mä katson. Missä se mun vakku... Ais! No niin, sekin vauva. Äiti on jättänyt kertomatta jotain. Sä tapoit mut. Anteeksi. No niin, ja sä tapoit mut. Joo, sorry. Melkein. No niin, anna! Juoman. Hei. No niin. Game over, you win. Vitsi mä Kuka vihaan tästä. kuoli? Venttu vai? Mikä toi Nightmare Mode on? Eikö mikä se oli? Eikö se ollut se, että lapset yrittää tappaa isän? Näinhän voi iske. Mä haluan olla isäinen. Te voitte yrittää tappaa mua, okei? Okay? Okei. Kuulostaa hyvältä. Mä oon aina halunnut tappaa sut. Mäkin. Ei jumala, mun Kuka nightmare. ei osannut. Pelottava peli. Mulla on naulapyssy. Mä en pelkää käyttää sitä. Daddy! Mulla on naulapyssy! Mulla ei. Hei, oota, mä otan tän. Mä poltan sut. Bensa! Ei, mitä siellä tapahtuu? Ei! Bensa! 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 Mulla- Bensa! Kuolkaa! Hei sit! Isä. Mitä niille tapahtuu? Isä. Isä. Ota kakkaa! Viratin ohimos. Mä en vieläkään tiedä miten niitä... En mä tiedä, mutta mä oon hyvä lapsi. Mä voin mennä nopeasti kokeilemaan. Yksi huoltaja Ventto. Ei mä halusin vaan ajaa! Missä mun Miksi sä ostit tän auton mulle, jos mä en saa käyttää Missä tätä? mun... Hei nyt ihan oikeesti lopeta, mä haluan vaan leikkiä. Miksi sulla on koira? Moi iso Hei, lapsi. se on mun auto. Isä, se on mun lelu. Se ostettiin mulle, ei Nyt sulle. ihan oikeesti. Meidän koilu... Hei nyt ihan oikeesti. Let's go. Kato tää koko ero bussassa ja sun. Kato tää koko ero meissä. Näin. Leikkuri. Mikä tää meidän kahden... Kuolin. On näin. No söis. Hei, Daniel, osaatko sä ajaa tätä? Joo. Hapsi tänne. Mä tuun täältä. Tani tänne. Se on vaan minä. Niin.
Hei! Tupoiko se minun auto? Ei ole. On. Se on minun. Hei, tuu tänne! Tuu hakee mut! Minun Hei, auto! tuu hakee Minun mut! auto! Kotton, tuu hakee mut! Kotton, tuu Missä tänne! oot? Minun Tuu tänne, auto! mä oon täällä, mä hypin täällä! Kyyti äkkiä. Nopeammin. Nyt! Mene! Tänne. Lapsi loppuu voimu. Täällä on joku ruumis. Mä syön sen. Et syö ruumiita. Tää on mun oma. Jam! Pohja tuli. Kuka tuli Julus. mitä? Apo. Ei. Antti! Ei, aloitetaan. Come on. Veijo tän kaikki. Sakkaa sitä silleen. Just tolleen. Hei nyt ihan oikeesti. Minä vedän sitä. Poltin vaan Ei. itteni. En muuta. Auto! Mä söin sun. No niin, Veddaddy lähtee nyt. Mä söin Ventun ruumiin. Missä te ootte? No siis mä oon Veddaddy-ohjelmassa täällä. Mitä? Joo. Näekö mä sua telkkarissa takas hetki? Okei. Joo. Mä syötän sulle tän haarukan noita hetki. Game over, you win. Kuolen siihen.